Chichito! No aloitetaan tästä. Mä nyt kopsasin näitä CD:lle, kun ne on aika no pari coveria tässä on ja sitten on toi ihan eka sinkku, toi Salt Lake ja Mills of Fame. Gun Love oli. Mikäs? Ninja Check. Tässä on pari tosta Japanin bonusbiisiä ja sitten näitä cover juttuja, mitä ne on vetänyt keikolla joskus ja jotain on. Oikeastaan niinku tää, tää on ainoa sinkkubiisi. No aika hyvin on sanonut levyllä on kaikki biisit silleen niinku. Aika vähin sanoin nyt sinkkubiisi. Tässä on tää Vilola Svega sinkku. Joo. First album. Tää on hyvä blues ja se Somebody Has Been Shaking Your Tree. Brown Sugar. Neighbor Neighbor. Back to a Love Affair. Hyvä. Hyvä kamaa. Ryokan Grande Mud. Just Got Paid. Mun oma suosikki on Barbecue. Francine. Circuit Called After the Rainfall. Fell. Loistava levy. Sitten tää räjähti pankin, Trace Hombres. Tässä on kaikki aivan loistavia biisejä. Waiting for the Bus, Beer Drinkers and Hellraisers. Presses and Grace, La Grande tietysti. Ovia suosikkeja. Sitten oli varmaan tää Fandalko. Toinen puoli live. Näitä vanhoja rockibiisejä ja Thunderbirdia. Aika jännä ratkaisu, että toinen puoli on pelkkää liveä. Nasty Dogs and Funky Kings, Blues, Blue Jean Blues, Heard It on the X, Tush. Vanhoja klassikoita, loistava levy. The Chess. Tää aukeaa komeasti nää kannet tässä. Jaha, täällä oli jotain lehtijuttu. Ehkä näkänyt on ihan kunnolla täällä. No pakko se on nyt avata, kun se on avattu. Hienot kannet. Siivu on ihan just. Mikäs tuli sen jälkeen? Olisiko Elkkula tämä? De Guello. Cheap Chunk Glasses, Manic Maniac, I'm Bad on Nationwide, I Thank You, She Loves My Automobile, Dust My Broom. Loistava levy. Sitten tuli tää Elloko. Tube Snake Boogie, Tin Football Leila, Pearl Necklace, Party on the Patio, Heaven Hell or Houston. Aivan loistava levy. Sitten mennään sinne kasariin ihmeelliseen maailmaan. Onpas ryppyinen tää suojapussi, pitää varmaan heittää himmettiin. Täällä sitten MTV räjäytti musavideollaan. Ja jopa Suomeen asti sitten kantaa tätä Jet Set Topia. Tug, Legs, TV Dinners. Kimi oli Lovin, Got Me Under Pressure, Sharp Dressed Man. Onhan tässä vaikka mitä. Herättääkö muistoja? Tää kyllä lähtee tää sua. Katsotaan pussi tästä. Hilvi! Niin, joo. Kasarin ihmeellinen maailmalla jatkuu Afterburner. Sleeping Backstages. Rough Boy. Blinder Woman. Velcro Fly. Tässä ollaan sitä aika kasarin ytimessä näissä soundien osalta, mutta eipä se menoa silleen haittaa. Lähinnä tuo Stages on semmonen. Ihmettelen, että sitä ei ole siinä kokoelmalevyllä kuin Greatest Hits. Recycler. Love Sing, Tell It, My Head's in Mississippi. Burgerman, kattokaa se musavideo netistä, aivan loistava.
Joo. En mä tiedä, ehkä vähän vaisompi kuin muut, mutta ihan kiva levy tääkin. Ei näin niinku oo huono levy. Sitten se on Antenna. 94, tää on aika kallis levy tää. Mulla oli joku ihme älytön. Piti varmaan jotain punkkia tai jotain muuta saada. Niin. Sain järjennä uudemmat Jetsetopit joskus ja tämänkin meni se hölmänen myymään. Mulla oli tää niinku halvalla saatu joskus tää. Ja sitten mä kävin tuossa Keravan levyikkunassa, on nykyään Vantaan Jumbossa, mutta tai siis entäs F-musiikin tiloissa. Niin, niin rupesin sitten haluamaan takaisin tätä levyä jostain. Niin, niin Kimmo sanoi, että hitto, hän on just myynyt että kaksi kappaletta, että niin kuin kympin ja tuollaista kympin kappale mennyt. Että ei hän tainnut katsoa sitä hintaa, niin sitten, hitto, nyt meni kyllä päivä pilalle. Mä, olisinko mä joku 60 tästä sit maksanut? Kyllä tää jotain 80 jotkut huutavat. Pink Cushion, se on tää hitti tästä. Foots Fox Voodoo, se on mun suoritti. Antenna Head. Everything. Lizard Life. Sitten ollaan CD-aikaa eletään. Rhythmin 96. Rhythmin She's Just Killing Me. Ja hyvä bluesia tääkin. Vincent Price Blues. What's Up With That? XXX. Tää on ehkä sitten vähän Porkchop Chanvis soloistava. Sitten meillä on tommonen huumoribiisi, toi Fredman Boogaloo, mitä me tykitetään. Se on vähän niinku konemussa, että mä en niinku ymmärrä mitä se. Ihan hauska biisi, mä en tajua mitä se tekee Jetstop-levyllä. Feels Boogie. Tää on kyllä vähän erikoinen levy tää, että on siinä puolet hyviä. Kyllä tää nyt pitää valita heikommaksi, jos joku semmonen pitää valita. Mescalero. Tässä tuli sit vähän 99 ja tää on 2003. No, ei se nyt niin pitkä levitystä. Onks tässä joku kopiasuoja tai joku? Ei oo. Sopii Windows 95:lle ja mitäs muut? Joo. Mescalero. Alligator Back Naked. Stacking Bubber. Oho. Ligger Dusted. Tää on hemmetin hyvä levy tää. Tuispa tästä joku LP-versio joskus. Onks joku nähny jossain? La Futura. Tää on sitten niinku viimeisin Jetsetop LP. Dusty Hill kerkes kuolemaankin tossa. Niin. Mä en tiedä, onks niiltä tulos joku levy vielä, kun vai oliko se sitten se Raw-levy? Mikä on niinku live-levy tavallaan, studiossa nautu tai jotain. Ei oo sitä vielä hankkinut. En mä tiedä, pitäisikö se hankkia, mutta mä en tiedä, oliko se nyt sitten se uusin. Kun ei jossain vaiheessa puhua, että tulee Jetsetop-levy, missä on myös Dusty Hillin soittoa. Niin. Oliko se nyt se vai tuleeko vielä jotain muuta? Mutta Gotta Get Paid, Over You, Big Shiny Nine. Tää on niinku hyvä levy. Tää on niinku niin älytöntä tää hifistellä näitä soundeja. Sitten on tässä niinku 3 minuutin biisejä on 2.5, niin se on jotenkin älytöntä. Ei näin pitäisi mitään sinkkujen kuuntelua kuitenkin olla tää Jetsetop. Että kyllä mun mielestä pitäisi olla niinku yhdellä levyllä, että kun ei se pituus ole varmaan kuin joku, olisiko 40 minuuttia. No mutta Billy Gibbons on kuitenkin ollut ahkera tässä. Että tästä Perfecta Mundo. Tää on vähän tästä lattarimeininki tää. Treat Her Right, Sal Primiento, Baby Please Don't Go. Tää on hito hyvä. Big Bad Blues, tää tuli. Hetkinen. Joo. Big Bad Blues. Tää on sitten ihan ehtää bluesia tää. Sitten on Hardware. Tää on tää uusi lemme. Sitten on kova bluesia. Mies on jaksanut kyllä
Tehdään musiikkia vuosikaudet. Eikö sieltä joku levy pulksahda ainakin häneltä vielä? Semmoista jetsettoppia.